Siellä olisi kuulemma Tankaväärässä kullanhudontakisat tässä tänä viikonloppuna, mutta me päätin lähteä ihan oikeasti huuhtomaan kultaa sen sijaan. Enkä mennä sinne ihmettelemään, että mitä siellä näkyy. Tänään tosiaan niin tästä taas semmoista teoreetalta rautakurusta, semmonen kuin skin bar, tai mikä se olisi, pyyhkäisysärkä. Se on tämmönen joen muodostuma, mihin kulta pitäisi tehdä rikastua keskelle tämmöiseen hiekkasärkään ikään kuin. Ja teoria on nyt se, että kun tuolta päin on vesi tullut, ja tuossa menee pääasiallinen uoma nuippäin, mutta silloin kun vesi nousee tosi korkealle, niin se alkaa myös virtaamaan tuolta puolelle. Siis nyt puhutaan jostain jääkauden aikaisesta jutuista. Niin tässä keskellä on tosiaan tämmöinen kohouma. Ja epäilen, että tämä on nyt se hiekkasärke. Mä paikallisesti etin tuosta tommonen kohta, ja ajateltiin, että se voisi olla aika hyvin siinä keskellä. Ja niin kuin normaalisti täällä Naruskan työmaalla on, niin ensin aloitetaan isojen kivien poistolla tietysti. Tästä heiteltiin jo noita, mitä saatiin ilman vinssiä, mutta nyt kokeillaan sitten vinssillä seuraavaksi tommonen vähän isompi kivi tuosta. No joo, tämä kivien poisto osoittautui yllättävän hankalaksi. Tuota yhtä kiveä mulla on tossa yritetty repiä, mä otin ensin tuo pois, sitten tuo pois. Nyt me vasta päästään sinne, koska se niin kuin nää lukitti tuon. Nyt me vetää sitä tuonne suuntaan, kun se näyttää olevan helpoin suunta vetää tällä hetkellä. Kyllä siinä olikin tekeminen. Kaikki nämä, minkä päällä me istutaan nyt, niin piti ensin ottaa pois. Kun saatiin tuo yksi perkele tuolla. Seuraavaksi vähän puhallella ja poimitaan tuolta nuo mitä heiteltiin tuonne tukikiviksi pois. Ja sitten varmaan otetaan koivaskaus sieltä. Päästään koivaskaus. Niin, päästään ottaa koivaskaus. No joo, päästiin tommosen ruskeakerroksen syvyyteen tuolla ja tuossa arpenut vähän raapi jämpärin. Käyn kohta vaskaamassa sen tuolla poron varressa. Sitten nähdään, että onko tuossa teoriassa mitään perää vai onko se höpö yksin. Tosiaan niin kuin sanoin tuossa alussa, että nyt on menossa Tankavaaran SM-kisat. Tällä hetkellä tuolla Tankavaarassa, siis Suomen SM-kisat menossa Tankavaarassa tarkoitin. Ja mä oon kerran elässäni osallistunut niihin joskus 90-luvulla ja nuorten sarjassa. Ja siinä kävi semmonen homma, että menestystä ei tullut kauhean paljon, en muista sijoitusta, mutta se oli jossakin 10 ja 20 välillä. Mä en muista monta osallistujaa, 40 taisi olla. Ja siinä kävi semmonen nyt, että mä olin harjoitellut Lemmenjoen kultakisoissa sitä ennen pelkästään. Ja Lemmenjoella kisahiekka näyttää jotakuinkin tältä. Et siellä on vähän kaiken näköistä tavaraa seassa. Ja enhän mä ollut siihen yhtään niinku tottunut semmoiseen hiekkaan, missä ei ollut kiviä juurikaan, mitä ne siellä on. Se oli ihan seulottua. Ja silloin me ihmettelin sitä suuresti, että mikä ihme homma tämä on. Eihän tää muista oikea kullanhudonta hiekkaa niin ollenkaan. Mutta jotenkin se syyhän siinä on ollut se, että tämä penkki jotenkin hajonnut. On se, että kaikilla on samanlaista hiekkaa, että ei voi kukaan alkaa tinkaamaan, että tuolla oli enemmän kiviä kuin mulla, tai mulla oli vähemmän kiviä kuin tuolla, tai mulla oli enemmän kiviä kuin tuolla, tai jotakin tämmöistä. Niin. Sen takia se oli semmoista se hiekka varmaan. Mut joo, en mä oikein, se oli oikeastaan, lopetin urani huipulla siellä Tankavaarassa silloin 97 se taisi muuten olla. Joo, ja mulla oli silloin vielä minun valmentaja mukana siellä, vaskausvalmentaja Hofrenin Keijo. Ja joo, muistan nukuin monta yötä siinä jossakin leirintäalueella oranssisessa taunuksessa pikkupoikana. Olihan se melkoinen kokemus, voin sanoa. Ja en tiedä, on alkanut vähän taas nykyään sitä kiinnostaa taas uudelleen mennessä, niin joskin ei osallistua, mutta ihan vaan hengailemaan mukaan. Mutta tosiaan niin kuin tänään päätin, että mieluummin kun menen sinne katsomaan, kun toiset vaskaa, niin lähden itse vaskaamaan.
eipä siellä kyllä ihan mahdottomasti mitään näy. Rautaa pikkusen ja siinä oli yksi ehkä semmonen atomin tapainen keltainen hitunen, joka liikkuu vähän muuta tomua hienommin ja eli ei sitä oikein voi sanoa, että onko se kultaa vai ei, mutta sanoisin, että melko todennäköisesti on kultaa, mutta ei silleen, että kannattaa vielä innostua. Joo. Mutta Lemmenjoen kultakisoissa me aika paljon ramppasin kyllä. Tietenkin kun mä asuin siellä, niin se oli aika helppo joka kesä siihen tulla, siihen kisoihin. Taisin aika monesti osallistua ja paras sijoitus siellä oli kakkosia toki silloin nuorten sarjassa. Ja taisi kylän kaimopoika voittaa Valton Aslakkasen silloin sen kisan muistaakseni. Ja joo, mutta en mä oikein ikinä tuosta kilpavaskauksesta kauhean innoissaan ollut. Että se on minusta vähän semmoista, ei se ole minun juttu oikein. Ehkä joskus voisi leikillä vielä kokeilla, mutta se on käärmeen nahka. Täällä on näitä kyykäärmeksiä vähän. Vaikka tää on ensimmäinen havainto itsellä, että niitä täällä oikeasti on. Tästä mä maasta sen jostain tästä poimii. Kyllä niitä täällä sitten on. Sen takia on tuossa EA-laukussa niin kyypakkaus koko ajan pöljyssä. No niin, monttu syvenee. Ollaan väännetty lisää näitä isoja kiviä pois täältä. Nämä kaksi äsken otettiin. Eiku hetkinen, tämä toinen vaihe. Sitten tuossa. Ja Arto nyt lähti vaskaamaan seuraava koevaskausta tuonne. Mennään kohta katsomaan. Ja on se kyllä, me oli monta, kaksi ämpäristä hiekkaa saatu tuosta koko montosta ja helvetisti kimiä. Se on aivan tautinen kivimäärä tässä. Ja joo. Niin, tuo oli ihan vielä semmonen mieli, että tossa nyt oli vasta viikko 2 takaperin Lemmenjoen kultakisat, niin mehän lähetin sinne vaskauskullan kullanhuuhtajille, tai siis kilpailijoille, tarkoitan. No onhan nekin kullanhuuhtajia tietysti, mutta kilpailijoita. Ja ihan ajattelin oman kotikylän kisoja vähän tukea. Ja että saavat sinne kultaa näytille kuitenkin, että on sitä vielä Lemmenjoelta, on ei sitä kukaan epäile, etteikö siellä olisi. Ja vähän meinasin itsekin käydä siellä, mutta en kerennyt silloin. Ei ollut oikein logistiikkavaihtoehdot semmosia, että olisi pystynyt menemään. Ja jää sitten seuraavaan kertaan, mutta mennäänpä katsomaan tuo vaskaushomma tuossa. Homut. Ei satome. Ei. Ei tuossa sitten tuossa. Tuossa. Joo, se taisi olla tyhjä tuo satsi vielä. Joo. No niin, päätettiin tuossa Arton kanssa, että ruvetaan purkamaan kamat tästä pois. Ei siinä oikein merkkiä näy. Ja ilmeisesti alkaa. Toisaalta kyllä se niinku hiekka menee koko ajan paremman näköiseksi, että pitäisi vain päästä taas se vanha sanonta, että pitäisi päästä syvemmälle. Mutta mitähän me valehtelisin, 60 senttiä maanpinnasta, oisko? Niin. Se nyt on tällä kertaa riitettävä, mutta me ei ihan vielä tältä päivää luovuteta. Vaan kerätään tästä kampeita, siirrytään tuohon vähän matkan päähän paikkaan, mistä Arto on aiemmin vähän löytänyt, niin koetaan vaskata siitä vielä uudelleen. Katsotaan, että mikä se tilanne siinä on. Kun me etsitään vähän niinku edelleenkin hyvää rännityspaikkaa vielä, jos tässä vielä kerkeisi rännittämään jossakin kohtaa. Ei tällä kertaa, mutta jossain välissä niin saisi vielä semmoisen rännipaikan.
Tässä on nyt tämä Aarton uusi salainen paikka. Ja tulipa siltä muuten punaista hiekkaa. Onpa hyvän näköistä maata. Ihan erinäköistä maata on nyt kun viimeksi. No niin, katsotaanpa mitä siellä on, jos siellä on jotakin. No, tää näyttäisi olevan kohtuullisesti. Ja on siellä yksi hippunenkin näyttäisi olevan ainakin. Yksi ainakin. No, ei se ollut kovin tyhjää, niin mennään takaisin ihmettelemään. Tässä raapiskelin monttua tuosta reunalta raavin vähän, ja sieltä alkoi tulla tämmöistä vaaleaa savisempaa maata, niin Aarto meni sitä vähän tuossa vaskaamaan, ja mä jäin vähän tähän vielä raapioon, mutta katsoin, että alkaa loppua päivä tässä pikkuhiljaa taas, ja lähdetään kohta pois, mutta tässä semmoista jäin pohtimaan, että mä vasta luin, että 96, eli 1996, sehän teki yhtä kuin 25 vuotta sitten, kun se nyt on about. No ei. Eiku joo. Eiku 90, no aivan sama, en osaa laskea. Niin ilmeisesti silloin on pidetty Tuntsan sillan lähellä, tai onko se Pirtti vai mikä siellä on, niin lähellä kultakisat. Koska silloin Tuntsalla oli paljon kaivajia ja kullankaivuutoimintaa. Ja nyt kun tuntuu, että tänne on taas vähän alkanut tänne, no ei me nyt Tuntsalla olla, kun me ollaan Neruskalla lähemmä. Mutta Sallassa kuitenkin, niin joko se olisi kohta aika alkaa järjestää Sallaankin taas kullahuudontakisoa. Ja kun täällä kuitenkin on nyt puolen tusinaa jo valtauksia. Siinä olisi jollekin homma alkaa järjestelemään semmonen kisa ja joo. Mut joo, vielä tästä tämän päivän pohdinnoista täällä Montulla. Me tosiaan nyt kaivetaan tämmöisen hirveän rinteen tyvessä. Ja jostain syystä niin tämän koko rinteen varrelta niin tulee koko ajan pikkusen kultaa näistä koemontuista, mitä me ollaan tänne tehty. Ja tää rinne jatkuu tuonne päin jonkun 200 metriä ainakin, ennen kuin se vielä muuttuu oikeastaan kanjoniksi jo sitten. Ja tuossa selän takana mulla on rautakorro aika lailla. Kaikki ne koemonttuineen. Ja en oikein tiedä. Vähän vaikea ymmärtää, että miksi se on tässä reunassa, mutta aina kun tuonne keskemmälle mennään, niin ei siellä oikein tunnu mitään olemaan. Hyvin nihkeät on näytöt. Tuolta puolen ojaa me ei ole vielä kauheasti kokeiltu, että se varmaan sitten jossain vaiheessa hätyy kokeilla. Mutta tässä nyt ainakin onneksi tässä maassa nyt tuntuu olevan jotakin. Viimeinen koevaskaus tältä päivää. Siinäkin yksi onnenkantamoinen oli, mutta sitten siinä kävi semmonen homma, että lähiposikosta alkoi kuulumaan pulinaa. Huuteli sinne sitten, että no terve. Ja eiköhän siltä 2 kullan etsijää ilmestynyt. Olivat ilmeisesti kanavan katselijoitakin ja olivat olleet vähän etsimässä kultaa täältä, että kyllä täällä vähän porkkaa nyt pyörii. Tai ainakin muutamia ihmisiä. Sinänsä jännä nähdä, mihin tilanne kehittyy. Mutta joo, tämmönen monttu oli tämä, mitä tässä nyt on. Tänään 2 koipaa ollaan koetettu ja tuntuu, että se tässä tuntuisi olevan tuossa pinnassa, kun ne oli aiemmin saanut, mitä se sanoit, 4 ja nyt tuli vaan molemmista ämpäristä 1. Että mitä syvemmälle mennään se tuntuu köyhtyvän, niin pitää vähän tutkia asiaa, että mitä se oikeastaan tarkoittaa, että onko se vaan niinku huljekultaa tuosta rinteestä vai mitä se meinaa. Mutta oli tämmönen homma, niin haetaan lyömään kamppeita kassaan ja muistakaa painaa näitä peukkunappeja ja tilata kanava, jos ei sitä ole vielä tullut tehtyä. Morjens!